Heissuli veissuli! Kauhia meteli. Siinä. Kaik yhdessä koos. Onko kaikki syöty? Aika hyvin on kaluttu. Nyt mulla alkaa olla laitumet lopussa, ellei mä teen sitä lisää. Mutta sitä ei oikein työpäivä kyllä ei tehdä mitään. Tähän olette pysynyt hienosti sisällä. Hienosti, vaikka tässä on näin matala aita. Näin. On kyllä märkää. Täällä on justiinsa satanut ja kaikki tavarat on sotkettu ja kaadettu ja sotkotettu. Mutta kyllä varsinaisia. Eikö sä oo Rusetti tyytyväinen tähän laitumeen? On kuule nyt se aika vuodesta. On märkää ja inhottavaa. Joo, laitetaan sähkö päälle, ettei köpelösti. Löytävät muuten tiensä jonnekin tonne, missä on enemmän syötä. Tuo olisi vielä alalaitumella. Kyllä ruohoa, mutta tarvitsisi ehtiä tehdä aitaa. Vallata uutta laidunalaa. Siellä olisi vielä sellaista peltoa, mikä olisi ihan vapaana niittynä. Ensinnäkin mun täytyy sitten ostaa naapurilta lisää noita aitatolppia. Sitten mun täytyy hakea ne. Sitten käydä pystyttämässä. Se on paikkaa, missä mulle ei ole ollut eläimiä koskaan. Niin se vaatii vähän enemmän aikaa. Ehkä se nyt kuitenkin sitten kannattaisi, kun ajatellaan, että muuten mä joudun ruveta syöttää nyt paaleja. Mulla menee suurin piirtein paali viikossa tai niin, paali viikossa suurin piirtein. Siinä on monta paalia. Tulevalle talvelle tulossa. No niin. Mies nyt sinä siitä niin. Hyökkii mun kimppu. Täällä on tullut oikein kunnon vesisä. Olkoon nyt tämän päivän. Huomenna mä siirrän sitten. Seuraavat vapaapäivät on varmaan sit sitä varten. Saadaan taas järjestettyä näitä seuraavia projekteja eteenpäin. Se on kyllä aika hyvä lannoitusprosentti tietyissä paikoissa täällä. Ja sinne se nyt sitten menee kasvien juurien myötä. Tuonne maan sisään ja on seuraavan vuoden kasvun tae. Ei silti ei tässä kohti viljavuusongelmaa ole. Että ehkä tässä on tämmöinen niukkakasvuisempi alue, mutta en tiedä johtuisiko se noiden puitten läheisyydestä. Mutta
Kyllä on hyvin syöty. Kaikki on syöty ja tallottu ja lannoitettu ensi vuotta varten. Ja kun muistaa ottaa tän tämän irti, niin ei oo sit viemässä sähköä tää ylälohko tässä. Näin, suurimman osan aikaa se on tällain maassa. Sit mun pitää taas mennä töihin. Ei tässä 20 minuuttia meni. Että suurin osa tästäkin työstä, eläintenhoitotyöstä, on tätä suunnittelua ja miettimistä. Ja sit kun se on hyvin mietitty etukäteen, niin ei tarvi kauheasti, ei tarvi talikoida eikä tehdä muutakaan kuin siirrellä vaan eläimiä ja ruokkia. Välillä täytyy sitten taas tehdä lisää sitä suunnittelutyötä, että nyt mun tarvitsisi esimerkiksi katsoa, että mistä mä saisin nyt edullisesti kauraa noille possuille, kun tosiaan ne nyt ei välttämättä sitä tarvii, mutta se imettävä emakko, niin se täytyy saada lihomaan, kun porsaat vie aika paljon. Mutta sitten talvella ei tarvii siihen ylläpitoon, kun ne on vierotettu niin, ja osa on lähtenyt maailmalle, niin ei tarvii sitten, mutta tähän syksyyn, niin tähän vaiheeseen tarvittais vielä kauraa ja ihan hankkijalta en viittis ostaa, kun maksaa niin hermottomasti tällä hetkellä. Että täytyy vähän kysellä, että kuka täältä kylältä myis mulle. Ja sitten pitäisi hankkia joku semmonen saavi tai joku, missä sitä voisi sitten säilyttää, semmonen mihin hiiret ja rotat ei pääse. Huhhuh, sano pojat. Taas töihin. Vielä tää päivä ja huominen. Sitten on pari päivää vapaata. Ihan ei kauheasti näinä työpäivinä jaksa kyllä videoita tehdä, että se on susta paikasta toiseen ajelua ja päikkärien nukkumista ja ruokahuoltoa tää elämä. Kännykällä soitellaan lapsille, että onko läksyt tehty ja niin edespäin. Joo, vapaapäivää odotellessa. Kiva, kun olit mukana. Moi moi!